Onko sullakin joskus semmoinen olo, että ajatukset vaan pyörii päässä eikä ne lähde sieltä mihinkään, vaikka niitä kuinka ajattelisi? Esimerkiksi yöllä et saa unta, kun sulla on se sama kela, sama asia, mikä koko ajan pyörii päässä. Tai sitten päivällä et saa fokusoitua sun asiaa yhteen asiaan, koska siellä vaan pyörii sama mylly. Ja hyvin usein se johtuu ihan meidän meridiaaneista, tukossa olevista faskia-linjoista, jotka ei vaan päästä sitä energiaa sieltä päästä pois. Ja kokeile tämä seuraava liike, niin katso tuleeko siihen jonkunnäköistä apua. Eli otapa oikealla kädellä kiinni tämmöinen tukistusote niskan tukasta. Ihan tuosta niskan yläpuolelta suoraan ensimmäiset hiukset. Purista. Ja sitten vasen käsi ottaakin kiinni tästä otsasta. Ja nyt painetaan meidän pää käsien väliin ja tukistetaan kiertäen yhteen suuntaan takaraivolta ja sitten yhtä aikaa otsasta toiseen suuntaan. Eli painetta ja kiertoa oikein hitaasti. Ja sitten polvet pikkusen koukkuun ja hengitellään nenän kautta. Suun kautta ulos, nenän kautta sisään. Joka hengityksellä rentoutetaan meidän naama. Aina vaan enempi. Rentoutetaan myös meidän hartiat. Vielä muutama hengenveto. Ja sitten avataan ote. Tarkastellaan, onko yhtään hiljaisempi olo meidän päässä. Onko hartioille tapahtunut jotain tai niskan lihaksille. Ja tämä kannattaa toistaa myös toiselle puolelle. Ja voidaankin tehdä tähän saman tien vasemmalla kiinni meidän niskavilloista ja oikea puristaa otsalta. Painetaan pää käsien väliin ja hitaasti ruuataan. Ja sitten hengitellään. Pientä liikettä. Jokaisella hengityksellä saada tuntea, että niska, tukistus antaa myötä ja sattuu ehkä hiukan vähemmän. Silmät rentona. Ja sitten vapautetaan ote. Voin ottaa kevyen hieronnan niskaa päälakeen. Ja tarkastellaan, että millainen olo on tämän jälkeen. Jos tykkäsit tästä, niin pistä meidän kanava seuraukseen ja sieltä löytyy YouTubesta, Instagramista ja Facebookista erinäisiä ohjeita ja tietoja kursseista tulevista ja vastaavista. Kiitos.